käyttöön vuoden 2013 lopulla Sodan kylässä Kevitsan kaivoksella. Nikkeli- ja kuparirikastetta tuottava Kevitsa toimii perinteisin menetelmin. Päästöjen ja energiankulutuksen minimoimiseksi uusin Komatsu on sähkökäyttöinen. Energiatehokkuutta parantamalla turvataan useita satoja pohjoissuomalaisia työllistävän kaivoksen kannattavuus jatkossakin. Ympäristön suojelemiseksi ja turvallisuuden varmistamiseksi kuljettaja tarkastaa lastauskoneen samalla tarkkuudella kuin lentokapteeni koneensa ennen nousua. Työkone tarkistetaan jokaisen työvuoron alussa. Täytetään tarkistuslaput huoltoa varten turvallisuuden takia. Eli pistosta tarkistetaan ensin maanvaraisesti telasto, telarungot, telapyörät, ettei siellä ole mitään vuotoja. Sitten samalla katsotaan ylävaunu, ettei sinne ole tullut mitään iskuja. Kaapeli kelaa. Siellä ei ole mitään erikoista. Ketjut on paikallaan ja kunnossa. Kaapelissa ei näy mitään vaurioita. Portaat, rappuset on paikoillaan. Ja sama tehdään sitten toiselle puolen konetta. Sitten kauha. Katsotaan, että siellä on kaikki kulutuspalat paikoillaan. Kynnet, välikynnet, eikä näy murtumia. Ja rasvaa tulee kaikkiin tappeihin. Ja sitten katsotaan puomisto. Ei ole öljyvuotoja sylintereissä, eikä ole mitään iskuja tullut sylintereihin. Rasvariletkut paikoillaan ehjät. Siinä se on sitten tämä alavaunun osalta tarkistettu. Konehuoneesta tarkistetaan vuodot, öljysilmät ja samaten hydrauliöljy. Yläkannelta katsotaan rasvarisäiliöt, että ne on päällisin puolin kunnossa. Samaten kuin puomisto tarkistetaan vielä täältä ylhäältä vuotojen ja murtumien varalta. Rasva tulee kaikkiin tappeihin. Siinäpä se.